Digitaalitekniikka on todella muuttanut tapaa, jolla olemme yhteydessä yhteiskuntaan. Kun otat yhteyttä yliopisto-ohjelman johtajaan, aloita sähköpostiviestisi aina selkeällä otsikolla. Kunnollinen tervehdys määrittää sävyn ja varmistaa, että viesti on tiivis ja kohtelias. Kyse on ammattimaisuudesta. Mutta se ei lopu tähän. Kansalaisvaikuttaminen ei ole koskaan ollut helpompaa. Voit allekirjoittaa verkkovetoomuksia change.orgin kaltaisilla foorumeilla, osallistua digitaalisiin kaupungintalokokouksiin tai vastata julkisiin kyselyihin, kaikki tämä kannettavasta tietokoneesta tai matkapuhelimesta käsin. Sosiaalinen media on myös pelimuutos. Se on paikka, jossa keskustelut heräävät, tietoisuus leviää ja yhteisöt mobilisoituvat tärkeiden asioiden puolesta. Oikeiden digitaalisten työkalujen valinta on ratkaisevan tärkeää. Käytä viranomaisten sovelluksia veroilmoituksiin tai paikallisista asioista raportoimiseen ja Meetupin kaltaisia alustoja, joiden avulla voit luoda yhteyksiä muihin yhteisön tapahtumiin. Digitaalinen kansalaisuus tarkoittaa sitä, että olet perillä asioista, että sinulla on valtuudet ja että osallistut aktiivisesti. Kun nämä välineet ovat käden ulottuvilla, vaikuttaminen ei ole koskaan ollut helpompaa.